edellinen levy vähän ikään kuin floppasi, mitä se nyt ei todellakaan tehnyt, mutta verrattuna taas Dead Letters-albumiin, joka myi niin kuin melkein kolminkertaisesti. Ja se tuntui silleen, että apua, mitä tässä on nyt tapahtumassa, että miten me seivataan tämä tilanne ja niin kuin pidetään niin kuin yhtä kova meininki. Ja Hide from the Sunin aikaa. Me ei edes varmaan tajuttu, että me oltiin vähän väsyneitä ja ehkä vähän ilottomia ja ehkä me tehtiin se levy liian nopeasti Lettersin jälkeen tai jotain tällaista, mutta siitä puuttui jotain ja me ei oltu niinku liekeissä ja meillä ei ollut semmoista voittajafiilistä, vaan me oltiin oltu yli 2 vuotta rundilla. Me tehtiin siihen perään heti levy, me ei pidetty taukoa, me ei nähty meidän perheitä tarpeeksi tai meidän kavereita, että me oltaisiin taas oltu eheitä ja niinku semmoisia ihmisiä kuin me ollaan. Me yritettiin olla vähän jotain, mitä me ei olla, niin kuin siis sisimmissämme. Se on niin kuin mennyt jo aikaa sitten, niin kuin se aitous, vaikka itse sanoakin. Mutta se on niin kuin hirveän vaikea niin kuin säilyttää semmoisessa silloin, kun tämä kasvaa niin isoksi tämä koko systeemi. Aina muistutti siitä, että pystytäänkö me niin kuin muuttuu tai ollaanko me liian niin kuin kiinni nyt siinä niin kuin Rasmus-instituutiossa. Tai siinä niin kuin laudit pitää olla ne sulat päässä ja pitää olla niin kuin mustaa päällä ja päässyt vähän tarkastelemaan sitä ulkopuolelta ja olemaan jälkiviisas. Se lähtee niin kuin enemmän kyllä sydämestä kuin siitä niin kuin yleisen paineesta. Sellaiset jotkut fiilikset on ollut tosi tärkeitä, kun me ollaan oltu jossain kotibileissä. Muista oltiin Esan faijan luona monesti teininä. Soitettiin ensimmäisiä Rasmus-biisejä, mitä me oltiin tehty. Ei oltu vielä käyty missään studioissa, ei mitään kokemusta äänittää mitään millään. Ne kaveritkin osallistui, jotka ei ollut bändissä, niin osallistui vähän niin kuin tehtiin sanoja kimpassa. Ja se oli tosi niin kuin siistiä aikaa. Silloin kun tuli ensimmäinen Desmondin yhteydenotto, mikä on jo sinällänsä friikkii tälleen suutarilan pojalle, niin oli niinku todella niinku epätodellinen fiilis. Edelleen vaikka me ollaan kierretty maapalloa ja nähty kaikkea, niin me ollaan silti asuttu Suomessa. Me ollaan ikinä päästy maistaa semmoista Amerikan stara-humua. Sitten niinku huomataan, että tosi kovat tyypit on dikkailu meidän niinku sävellyksistä ja meidän niinku bändin meiningistä ja soundista. Niin se oli niinku ihan semmoinen, että siis kädet hikoo ja siis niinku ihan sairaan niinku hullu fiilis silleen, että Desmond. Ensi fiilikset oli silleen, että jes, että nyt palaset loksahtaa kohdalleen, koska Desmond on ollut meidän suuri lapsuuden supersankari, tehnyt tosi kovia biisejä, mikä on saanut meidät soittamaan bändeissä ja esimerkiksi Kissin I Was Made For Loving You tai Heaven's On Fire tai joku Alice Cooperin Poison. Kyllähän se piti sitten googlettaa ja mennä Wikipediaan katsoa, että mitä kaikkea se on duunannut. Ja se on duunannut kyllä niin kuin laidasta laitaa. Että vaikka se olisi viimeinen homma, mitä niin kuin tekee ikinä, niin sitten jos päässyt Desmondin kanssa tekemään jonkun biisin, niin se olisi niin kuin tuntui sillä hetkellä niin kuin kaikista suurimmalta saavutukselta ja siis kunnia-osoitukselta. Että miten mä pääsisin näiden kanssa tekemään. Et jotenkin epätoivoisena siellä. Ja se oli aika hupaisaa meidän mielestä, koska vastaus oli suoraan kyllä, kun me kuultiin, että se oli vähänkin kiinnostunut. The first time I heard the Rasmus was in my office in Los Angeles, and Harry Sommerdahl, a very close friend and collaborator, played me in The Shadows. And the second I heard it, I said, oh my God, that I have to work with them. That was about 3 years ago. And I said, oh, there's just no way. They probably have producers, and there's no way that they would work with me. They probably write all their own songs, and they don't really need me. I mean, they already sound so good. And about a year ago, I got a call that the Rasmus might be interested in collaborating with me in some way. Mulla oli silloin vähän semmoinen outo vaihe itselläni elämässä, että mä olin tosi niin kuin alakuloinen.
mä en hirveästi muista mitään niistä tapaamisista. Mä muistan, että hän tuli keikalle ja keikan jälkeen hän oli vakuuttunut siitä, että tässä on hyvä juttu. Sittenhän me juotiin lasilliset viiniä siinä ja juteltiin ja kaivoksi joku jo peräti jonkun akustisen kitaran esiin siinä. Ja siinä oli jotenkin hyvä hetki altaan reunalla muutamia faneisiin, jotka varmaan kuuli eka kertaa uutta matskua. Tapaa siellä niinku oman kuninkaan. Tai siis tapaa, että se on niinku aika jännittynyt niinku se tilanne. Oli niin monta kysymystä sille ja kaikkea, että niinku, et mitä siitä niinku sai irti. Mutta silloin tuli vielä enemmän semmoinen, että nyt ollaan menossa oikeaan suuntaan. I believe if you put a dream into motion, that the universe somehow puts it together in a better way than just picking up a phone and making a call. After a whole year of meditating about the Rasmus and how great it would be to work with the Rasmus, I arrive with all of that already in motion. When we met, it felt almost like we were already family, like we already knew each other. Sen riemun ja ilon jälkeen tuli oikeastaan saman tien ihan kielteiset, käänteiset reaktiot päälle. Eli oli silleen, että mitä me ollaan tekemässä, että myydäänkö me nyt sielumme ja lähdetäänkö me ihan väärille urille, koska me ollaan päästämässä tähän Rasmus-perheeseen joku ulkopuolinen. Panikoista aika paljon ja muistan, että oli tämmöinenkin episodi, että jossain Sao Paulossa kännissä huudan teille muille jätkille, että ollaan oikea bändi, että tästä ei tule niinku mitään, että me vaan niinku paniikissa nyt keksitään tämmönen ratkaisu, että jotenkin seivattaisi meidän uraa. Mutta se oli niin suuri kysymys meille bändinä, että otetaanko me niinku, tuottaako tämmönen ihminen, joka myös saattaa kirjoittaa niinku biisejä meidän kanssaan. Seuraavana päivänä niin fiilikset oli taas ihan toiset, että se heitteli niinku laidasta laitaan. Se kertoo vaan niin kuin siitä omasta epävarmuudesta, mutta sitten mä päätinkin, että paras luottaa niihin ensivaistoihin. Eli parempi niin kuin ottaa elämästä riskejä enemmän, jotenkin heittäytyä enemmän niihin virtoihin mukaan. Tarkoitus oli säveltää yksi biisi loppuun, mikä meillä olikin hyvinkin valmis biisi, Justify. Tehdä siihen jotain uusia sanoja kenties. Ja ihmisillä on eri tavat lähestyä biiseen. Mä oon tosi hidas. Mä panostan hirveästi aikaa ja saatan vaikka istua skitta kädessä tälleen vaan niinku soittamatta sitä niinku puoli tuntia ja sanomatta mitään, vaan niinku tavallaan päässäni sävellän sitä biisiä ja liikuttelen niitä paloja ja silleen fiilistelen. Että Desmondilla oli taas, kun se on hyvin ammattilainen tommonen biisin nikkari, niin se oli silleen, no niin, tässä on tää biisi. Et se niinku lähti heti siihen, kävi heti kimppuun siihen ja me oltiin Paulin kanssa silleen, että mitä nyt tapahtuu, että jotenkin pallo lähtee käsistä liikaa. Ja sitten mä muistan, soitettiin bändin jätkille Suomeen sieltä, että ei tiedä kyllä yhtään, että mitä tästä tulee. Että. No joo, ajattele, jengi on losissa siellä, erittäin amerikkalaiset niin kuin ympäristöt. Niin tota, en mä tiedä, menikö Suomi puolella niin kuin sormi suuhun vai mikä se oli, niin kuin, mikä siinä oli. Ehkä mekin ollaan niin fiilistyyppejä ja sillain niin kuin mielipiteet vaihtuu. Ja me vaihdettiin joka päivä varmaan kaksi kertaa niin kuin mielipidettä. Niin kuin, ja oltiin aina 100% sen päätöksen takana. Sitten mä olin itsekin, ei tehdä, että tehdään niin kuin aikaisempien tyyppien kanssa. Joo, että nyt tehdään niin kuin Mika ja Martinin kanssa. Sitten oltiin, ei, sit tulee taas ihan samalla niin kuin viime levy. Ei perkele, tilataan joku. Siis niin kuin, se oli ihan sairas niin kuin se. Ei pelkästään mun ja Laurin, vaan koko bändin niin kuin tulevaisuus niin kuin nakeissa. Se on niin iso päätös, että siinä joutuu miettimään kaikki asiat silleen tuhanteen kertaa ja sitten niin kuin vaihtaa vielä mielipidettä. Mä itse menin ihan sekaisin sit himassa, että ei. Toi. Mä en tiedä mistään mitään. Kädet ylös sillä ja kattellaan. Mutta sitten tavallaan se demo soundas hyvällä. Siis Desmondhan on ihan nero niin kuin sanoissa. Niin kuin, ja se on mahtava, kuinka niin kuin kova itsekritiikki silloin. Et se, niin kuin, mä en ole ikin tehnyt oikeastaan sanoja kunnolla mihinkään. Mä oon enemmän niin kuin melodiaa ja sointuja, sit soundihenkilö. Tosi mahtavaa nähdä silleen, että Desmondi keksii semmoisen lauseen, mitä mä en olisi ikin keksinyt. Se on mun mielestä niin hyvä. Ja sit se epäilee sitä vielä niin kuin tunnin päästä, että tää ei ole ihan kohdallaan tää lause. Mä oon silleen, että tää on niin kuin ihan sairaan hyvä lause. Ja sit se on silleen, että ei, että mä keksin vielä paremman.
Ja sit se keksii vielä paremman. Meni pari päivää, vasta saatiin Zoomia auki siihen, että hei, että me ollaan nyt tekemässä meidän levyä. Tai ehkä niinku itse sisäistettiin se asia. Ja tajuttiin, että meidän pitää niinku seistä rinta rottingilla omien ideoittemme takana. Ja sit se lähtikin futaamaan, koska heti kun sano Desmondille vastaan jostain asiasta. Ja sen sijaan, että se olisi ottanut siitä pultit, niin kuin ehkä me tehtiin, niin se oli tosi, se oli silleen, että haaste. Että se oli niin kuin, tavallaan näytti, että se piti siitä, kun sen idean tyrmäsi. Jos oli heittää jotain parempaa tilalla. So close, so far, I'm lost in time. Ready to follow a sign. If there was only a sign, the last goodbye burns in my mind. Why did I leave you behind? Guess it was too high to climb. As past me. Joo. Siis, joo. Musta on ihan vitun hyvä. Ihan. Siis, niinku, mun maku on niinku silleen, vittu kun tohon vetää ihan oikeat kannut. Oikeat kannut. Niin, kyllä. Aika paljon muuttunut siitä, mä kuuntelin just nyt sen vanhan silleen. Kyllä. Mä dikkaan tästä ihan vitusta. Tää on vaan niinku skitsofiikku. Että se kiertää silleen niinku vitun. Eka kertaa kuulee kaikki noin muudet jutut. Tää on duuri biisi nykyään. Pyytää anteeksi niinku normaalissa elämässä. Niin, eli sä niinku eli sulla on niinku connectioni siihen noihin. Todellakin. Joo, siis joo. Niinku. Okay. Niin, sit levyn teemasta. Oi vittu, se oli hieno. Se oli itse hieno. Yes. Ei kun vittu, mitä me ollaan, puhuttiinko me siitä noille? En mä. Siis, niinku teema. Siis se on niinku puhuu niinku kaikista niinku, tai fiilisteltiin tosi paljon siitä. I think the most successful artists in history coincide with universal archetypes that are coming through the ages. And Laudi really embodies the persona, the archetype of Pan. Pan is a mythological creature that is half man, half faun. He's the nature god. And in some cultures, they've actually turned the Pan archetype into the devil. It's also a trickster, tricky personality that loves to laugh at the humans and get them into all kinds of trouble. John Bon Jovi represents somebody like Apollo, or you know, some kind of warrior. You want to follow them into the battle. So I think he'll make a great world leader someday. Se, että moni varmaan mieltää, että kun Desmond Child on tehnyt niin monta hittibiisiä, että se olisi hirveän pinnallinen ihminen, jotenkin kylmä, mutta se on yllättävän boheemi ja taiteellinen. Mutta se on vaan mieltynyt samoin kuin me tietynlaisiin melodioihin, melodiakulkuihin, harmonioihin, jotka on ehkä vähän tutumpia. Missiona on säveltää semmoinen biisi, mikä kuulostaa, että tämä on niin kuin jo tehty, mutta se ei olekaan. Se oli ihan mieletön se saari. Kreikan edustalla on 6000 pikku saarta ja tosi vähän ihmisiä asuu, mikä oli tosi outo juttu, oli se, että siellä oli joku 70 kirkkoa. Ihan vieressä, niin kuin semmosia valkoisia, tämän huoneen kokoisia minikirkkoja. Erittäin outo tapa tehdä rocklevyä.
yleensä ollaan aina tehty, tai aina rockibändit tekee niin, että mennään treenikämpälle soittaa niitä ideoita ja sit siitä niinku kehittyy se juttu. Mut me tehtiin sen biisit akustisen kitaroilun. Silloin sitä ei niinku tiedä, miltä se kuulostaa bändin kanssa. Loudy and Polly had been writing separately for a long time, these different ideas, and then they would combine the ideas, and there was a lot there to work with. Meillä oli Laurinkaan niinku tietokoneella ne meidän kaikki ideat, mitä oli jotain niinku lähes 40. Ja yleensä me kuunneltiin niinku Laurinkaan, mikä olisi semmoinen biisi, mistä me ollaan niinku kahdestaan täysin varmoja, että mitä me halutaan lähteä tekemään. Heitään parit rasvaset jokit ja sitten se on, no mistä tänään lähdetään. Me käydään melodiat ja soinnut läpi ja jos se on niinku kunnossa, niin sitten ollaan silleen, että no mistä tää kertoo. Sitten yleensä juteltiin lounaaseen saakka 2-3 tuntia. Niin käytiin semmoista brainstormia. Semmoista mä en ole ikinä aikaisemmin kokenut. Ja periaatteessa rakennettiin sen biisin ympärille kokonainen maailma. Että onko tässä niinku joku tyyppi, kuka tässä kertoo, missä niinku se kävelee esimerkiksi. Tai mikä se maailma on. Käveleekö se niinku tiellä vai onko se satumetsässä vai... Ja ketä sen friendit on. Onko sillä frendejä, onko sillä perhettä. Ja jos se on rakastunut johonkin, niin minkä näköinen se on, minkälainen se tyyppi on, kenen se on niinku rakastunut. Siitä on helppo niin kuin sit poimia niin kuin, et, ja sitten se teki niin kuin näin ja näin. And pretty soon they show me in the smallest ways who they are and what they need. Once I really saw that clearly about him, it was easy to write lyrics because lyrics that a pan wouldn't sing don't go into the songs. Tuntui, että ihan mikä vaan me esitettiin, niin se oli heti silleen, että hei, tuli idea tähän näin, että testatkaa niinku, vaihtakaa toi sointu tossa. Ja me oltiin selkeästi samasta niinku puusta veistetty, vaikka meillä on ikäero 30 vuotta tai jotain. Me Eeron kanssa odoteltiin täällä kotona, että mitähän matskua sieltä on tulossa. Ja yksi päivä me sitten Dynasty Studioilla treffattiin ja ne veti meille akustisen keikan. Siinä oli just hauska fiilis, että kaksi kitaraa ja... All the 10 songs are co-writes. Okay, because they still sound like Rasmus songs to me. Yeah, they are our songs anyway. I mean, if you would have sent those songs to me, I could have never told you that there's somebody else involved. Yeah, that's good. But that's good. Yeah, the lyrics are really good with some songs. Like Black Roses has incredible lyrics. And the song is really good. That's also a single candidate, I guess, right? Most like singles to me where you got it wrong, Black Roses and Justify. But I can't really say which would be the first or the second or whatever, you know. But I see it as a great challenge to try to write a new track, completely new one. Heti tuli semmoinen niinku, että nyt on haaste ilmassa, että nyt jotain todella ehkä häröä ja joku outo soundinen biisi olisi tosi paikallaan. Ja sitten me ruvettiin käymään läpi niinku kaikkia semmoisia idiksiä, mitä oli jäänyt noista sessioista. That we don't have to back and forth and switch to something. Yeah, let's do it one more time here. Ten Black Roses that the guys have written for a song opening. A few sounds and stuff before we start recording the guitar, so...
harmony, melody line. In the end, we have the baritone. All together, they're like... So that's what we have. Mä join aamukahvia kotona, Pauli sanoi, nyt tuu studiolle. Sitten mä luulin, että jotain on niinku tapahtunut tai jotain, että mitä ihmettä. Ja sitten mä menin studiolle ja ne oli duunut uuden biisin. Siellä ihan yhtenä päivänä vaan. Ja... Ghost of love. Ghost of love. Ghost of love. But I played to him and he was like, the hook is in my mind. Yeah. There. I'm just looking for the hook. I said, like, we have Justified. It's a great song, but it's not the first single which is gonna surprise anybody. But we would need something to make people to dance and go back to the clubs. So I wanna be rich again. I wanna feel the smell of money, dude. No niin, Rasmuksen uudelta Black Roses-albumilta. Se pitäisi olla semmoinen, että vittu räätkä, että on sekasi. Niin kuin, siis hyvällä tavalla. Et se on niin hyvä biisi, tai sit se on jotenkin yllättävä. Toi biisi olisi vaan niinku, vähän niinku... Jotenkin kiva startti. Siis tämähän on just sitä, mitä ollaan etsitty sellaista. Mun mielestä mitä vähän shokeraa. Kelkka on mennyt mun mielestä parhaimpaan suuntaan ja se on ihan sen takia vaan, että meitsi olisikin ollut vittu epävarmainen ja käännetty sitä Kelkkaa. Että niin, et tota biisi olisi tosi ollut, jos se olisi vittu sekoillut. Desmond was hoping something to happen there. Tuli tosi hyvä fiilis sillä, että nyt on niinku noiden 10 biisin lisäksi yksi tosi vahva biisi, mikä voi olla eka sinkku. Saa nähdä, ei välttämättä ole, mut tosi sinkku matskuu. Ja... Tässä biisissä on ainakin taku varmaan se, että jos se soi radiossa muun musan seassa, niin se on tosi ainutlaatuisen ihmeellistä ja erikoista soundia. Pidit siitä tai et. Enemmän niinku just huumoria ja hassuttelua ja vähän niinku hullumpia ideoita. Kitarat ja bassot on jo äänitetty tässä vaiheessa. Mulla on niistä nauhat, mihin on lisätty klikki. Ja sitten mä oon täällä nosturilla meidän treenikämpällä treenaamassa joka päivä. Niille biiseille enää, tai tempoille esimerkiksi, ei voi enää tehdä mitään. Meillä on ollut fiksaatio nalleihin ja niiden NS-kuumattavuuteen ja pelottavuuteen, kun ne alkaa pienillä nappisilmillään kuimimaan siellä. Rasmus. Bändin nimikin saattaa olla sieltä Rasmus Nallesta ainakin osaksi peräisin. Ja... Järkevin vain me ollaan. Ei tämmöstäkään pysty. En voida mennä mihinkään ottaa tämmöstä kuvaa. To make the album a concept album. And with Black Roses, it's more of a personal journey in a way. Different archetypal phases. At first, he's an orphan. And then he becomes a wanderer and seeks his dream. Then he has to fight for his dream and becomes the warrior. Then he has to give up everything that he wants
for the thing that he really needs, and that's the martyr phase. Nalle-perhe Nalleen maailmasta adoptoi tämmöisen ihmislapsen omakseen ja sitten kutoo tälle pienen Nalle-puvun. Tämä on vähän wicked idea. Mielestäni tässä on kaksi vaihtoehtoa, joka tämä on neroutta, tai sitä on ihan pelkkää paskaa. Kirves on just se oikea kirves, asia. Kirves niin kuin siinä lattialla. Vähän vanuusin kirves. Koko Nalle jutussa siinä on tosi paljon huumoria. Koska se on niinku ihan älytön idea, tai ei tuommoista kannata tehdä. Mä luulen, että kaikilla on aika paljon myös epäuskoa, että mitä siitä tulee. Mitä? Miks tää istellä on niinku surku? Siis just dokkari. Siis tää Nalle-idea, sille ei vittu nyt. Asti. Saanko tänne farttaa tänne? Se on sun puku. Ihan mahtava fiilis. Hieman epätodellinen myös, kun me mentiin sinne ja ajettiin ulos kaupungista ja mentiin niinku ranchille. Tavallaan Nashvillen viimeisimpään nurkkaan. No mä jotenkin kuvittelin, että kun mennään tonne äänittää, että olisi niinku mielettömän iso rumpuhuone ja tällään, mutta näin ei ollut, että se oli aika pieni se rumpuhuone, mutta se soundasi todella isolle. Maybe you should not stop it by yourself, I'll just cut it, I think, yeah. Harry, he is, let me call it anal, in a very good way. You know, he's very precise to the millimeter onto what has to go down, and I think it's a good thing. That is amazing. Kick and snare at the same time, and okay. In time. Good. Never heard that good. I've been doing that before. Tilannehan oli siis se, että meillä oli studiossa kaksi suomalaista, yksi ruotsalainen ja yksi saksalainen, ja me ollaan Amerikassa. Se oli aika outo tilanne, mutta ja Lauri fiiliksen luojana paikalla, ja tietysti Maitu Inka oli helppo hoitaa, että se oli just juuri oikea porukka siellä studiossa sillä hetkellä. Pallo puhki, mutta eikä aitaa. I think there is one in Nashville. Yeah, one. You're in the Bible Belt here. Yeah, where is it? Huomasi itsestään sen, että alkaa olla itsekin jo sillä aika pro, että niin kuin studioon mennään, että no niin, mitäs vedetään? Tai sillä että siinä tuli sellainen niin kuin hyvä tunnelma, että mä... No niin, jätkä on soittanut kaikki rummut. Nyt on soitettu kaikki rummut. Huomenna kotiin. Lauri poika, se tänne jää vielä laulamaan. Se jäi sinne vähän sellainen haikeen mieliin, kun mä olin 10 päivää siellä ja Lauri mietti, että voi hitsi, että hän on niin kuin vielä kuukauden pari täällä. Amerikka on niin laaja alue, että täältä löytyy kaikenlaista. Musta on kiva matkustaa tänne ja se on aina semmoinen niinku seikkailu. Nashvillessä on vähän eri meininki kuin esimerkiksi Losissa tai New Yorkissa. Tai mä ainakin koen olevani aika friikki täällä ja mä saan aika paljon sellaista niinku jotenkin tulee miesten vessassa kysymään. Boy, are you sure you're not a woman? Tätä osastoa, niin se on aika hämmästyttävää, koska mä jotenkin kuvittelen, mä en siihen törmäisi täällä. Mutta jos jossain Losissa pyörii, niin kaikki muut ihmiset on paljon friikimpiä kuin minä. It's great.
omistamme spagetti bolognese. No nosing, I'll send you back roses. I'll send you back. Still too much D. Yeah. I'll send you. When it's sad, no one knows it, I'll send you black roses. It's getting harder. Mä sanon R jo siinä. Harder, harder. Se on silleen, se pitää olla harder, harder. Sit se kuulostaa niin lopputuloksista hyvältä. I'll send you black roses. Desmondi on ollut siinä mielenkiintoinen, että se on niinku... Se on analysoinut paljon niin kuin mun laulua, niitä manereita. Mitä mä en oikein itse edes tajunnut, että mitkä on mun manereita. I love it when you do this. Jonkun scoopin tai semmoinen, että mä venyttelen niitä ääniä ja slidailen sitä. Mä haluan, että sä teet tähän sen. Dangerous kind. Ja tehdään siis tuplauksia. Kertasäkeeseen. Pitäis jotenkin... Saada sama rytmi ja täysin sama fraseeraus. You're the dangerous kind. Yritin oikeastaan vähän vetää vähemmän röökiä kaikkea silleen, että saisi niinku avoimen soundin. Ja... You're the dangerous kind. Nyt kuulostaa hyvältä, toi on niinku, laulussa on paljon enemmän atakkia ja jotenkin se on, niinku, se on enemmän läsnä, että se on vähemmän Rod Stewart. Valmistamme kanaa punakardissa. Niin. Taas lähtenyt tää koko prosessini erikoisista lähtökohdista. Tai vähän semmosista niinku paniikin sekaisista. Vähän mikä on yleensä tuottanut aika hyvää hedelmää loppupeleissä, tietsä. Että tässä on vähän silleen, että mitä vittua tässä niinku tapahtuu. Ja mä tavallaan luotan siihen, koska yleensä me ollaan aina skoorattu just niillä hetkillä. Jos me ensi levyllä ollaan taas liian niinku tietoisia kaikesta, niin hommat menee vähän huonommin. That's the end of the song? That's just two choruses and that's the end of the song? Don't you find this song a little short? I think it almost should break back down to verse one. Life is like a boat in a bottle. Try to scream but nobody cares. Oh. When you're sad, you know. Yeah, to have that in the first verse again. Yeah. Yeah, it could be cool. But nobody cares. Cares needs a stronger S at the end. Through, the THR pronunciation sounds like true instead of through. I mean, there's lots of little things that when you're even at the low level, I'm like, not right. So I think we need to just do that. Joo, Desmond on kyllä ehkä tarkin laulutuottaja, kenen kanssa mä oon ikinä tehnyt töitä. Et saatetaan joskus jäädä hinkkaamaan jotain yhtä kohtaa niinku tunniksi. Ja nyt on ihana tilanne silleen, että mun ei myöskään studiossa tarvi pistää snuotteja tai tekstejä siihen, vaan mä osaan ne ulkoa, ihan kun mä olisin keikalla vetämässä ne. Niin siinä on tosi suuri ero siihen, minkä niinku tunnelatauksen siihen saa, kun voi oikeasti vetää silmät kiinni siellä pimeässä huoneessa. Hey, what happened there? I'll kill for you, baby. Nothing should go above him. No? No. It sounds like the Eagles. Once I thought about it, I figured out your wicked ways. Like the Imogen Heap kind of vocoder. You know, once I thought about it, you know, like more electronic. Koko levyn fiilis on paremmin kuin aikaisemmilla, koska on tullut pikkasen semmoista hyvää nöyryyttä, arvostusta ympäröivää maailmaa kohden. Jotenkin, että jos saisin vielä yhden päivän lisää, niin olisin kiitollinen.
Levyn miksaajaksi saatiin hieno mies Michael Wagner, joka on muun muassa miksannut Master of Puppets-levyn Metallicalta ja Ozzy Osbournen jotain kovia levyjä. No, tähän levy on käytetty vähän enemmän aikaa kuin me yleensä käytetään levyn tekemiseen. Saadaan tehtyä varmasti hyvää kamaa ja Michael aikoo miksaa sitä ensimmäistä biisana, että mä miksaan sitä varmaan kuin 4-5 päivää. Että se oli mun mielestä aika yllättävää. Tottunut siihen, että miksataan niinku biisi per päivä. I have a fairly common taste, like the kid on the street. You know, that I think and listen like the normal person. I mostly still use a lot of hardware plugins. I do use plugins as well in the computer. That's all tools. You know, you just have to know where to use what tool at the time. And sometimes when you record something, especially guitars, and you get to the mix stage, you go, oh, that's a little too distorted. And then it's too late. But if you have a direct track recorded, you can run it back out into an amp and make it fit the mix. The Rasmus is really good music, never mind what style it is. Big pop influence, pop rock, you know, and I think that's a very good direction to go with this. So it's not going to be super big 80s rooms on the drums, and you know, it's going to be more in your face. And I just love the way the melodies goes, the vocal melody goes, you know. So it's probably going to sound like Rasmus and not like Metallica. Totta kai niinku nimet Desmond Child ja Michael Wagner esimerkiksi niin luo ihmisille odotuksia. Jopa jossain metal-sivuilla on nyt juteltu, että mikä bändi tää niinku Rasmus on, että kun Desmond Child siitä bändistä nyt näköjään dikkaa. No niin, kuunnellaan musaa. Tauletaan. Aika kiinnostavaa. Rikosta. Hey, never heard of it. I am near you. You don't see me. Can you feel me? I'm closer than close. Mä rikkasin ihan, tosi paljon. Ghost of Love sounds fantastic! Yes! It does, right? Now it's amazing! Thank you. 3. Mä muistan vaan, että tuli niinku semmonen olo, että nyt tarvitaan vielä yksi parempi biisi ennen kuin panaa levy julki. Ja niinku ehkä oli semmoinen olo, että olisi kiva vähän sykähdyttää itseään ja kuulijoitaan. Et ei me olla niin hyvin niin kuin semmoisessa inspiraatiojutussa, että yhtäkkiä vaan keksitään se. Mut mä ajattelin, että mä en nyt ala niin kuin valmistautua siihen mitenkään, että antaa tapahtua mitä tapahtuu. Ja jos se ei tapahdu, niin sitten ei tapahdu. Sitten vaan päätettiin, että joo, että niin kuin tehdään se huomenna. Sitten on tosi hyvä fiilis, kukaan ei niin kuin tiedä mitä me ollaan tekemässä. Something more aggressive. I mean, I have a feeling that, of course, slow song is always good, but I mean, would be so,
nice to have something really surprising kind of. Tosi puhtaalta pöydältä lähdettiin niinku tekee ensimmäistä sinkkubiisiä, mikä on tosi kuumottavaa, koska ei tolleen yleensä toimita, mutta mulla oli ton biisin riffi ollut varmaan 2 vuotta. Niinku mä oon tehnyt sen aikaisemmin ja mulla oli siitä demo. Ja Lauri on itse asiassa kysynyt sitä joku 3 kertaa, että tehdään siitä biisi. Ja me ollaan vähän niinku yritetty ja katsottu sitä, mutta mä oon itse ollut vähän silleen, että ehkä vähän niinku elektroninen meidän niinku juttuun. No sit Lauri oli silleen, että se riffi, niinku, että kuunnellaan se nyt vielä kerran. Niinku. Ja sit mulla oli tietsikalla se riffi, mä soitin se Desmond oli, that's it. What's the exact rhythm that we're looking for? Is that That's the original. What do you? Yeah, that's better. But that's always been very hooky riff to me. I was always saying that I want this on our album. I think it's like it's so hard techno or even like. I love it. It's even better if we can make it now. Mä olin itse asiassa ottanut sen Paulin rytmin testiin itselleni, pistin sen mun oman demon päälle, jossa on niinku taas sitten tää toinen melodia. Ting ting ti di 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 di. Ja se on niinku ikään kuin hidas ja nopea kohtaa siinä. Et se oli musta makeen kuulla, kun se oli tosi rytmikäs, mut kuitenkin todella unelias. Sitten tuli semmonen niinku vinksahtanut olo. Mä oon ehkä käsittänyt koko elämäni syntikat ihan väärin, koska mä oon aina kuvitellut, että ne on sellaisia iloisia ja muovisia soittimia, mutta monet bändit on saanut syntikat kuulostaa oikeastaan aika tuhmilta ja pelottavilta. Mitä jos laulettais se ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta? Niin se oli niinku mun eka idea, että keksitään semmoset sanat, mitkä menee siihen niinku can I get it, can I get, get it, can I get it, get, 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 get it. Yeah, I left my word in El Segundo, I gotta get it, get, get to get it. That's why people wanna sing it, because it's so... It's a little so, tricky, but... Yeah, it's like tricky and funny and something, yeah. It's really cool, I think. Stadium full of people can sing something that fast. I get knocked down, then I get up again, and it's gonna break me down. It was the biggest bar song ever. Yeah, sort of like that. No ehkä tässä Living in a World Without You -biisissä on jotain semmoista Depeche Modea, mikä on myös vähän uutta soundia meille. Meidän bändille, että on hieman elektronisempi, tai aika paljonkin elektronisempi kappale ja koneellisempi. Puhuttiin siitä, että sen pitäisi lähteä niin jonnekin tonne, tai mihin sen pitäisi lähteä. Ja sitten mulla oli vaan se synä, että mites tämmönen. Joo, toi, niin kuin Lauri edes, mutta silleen, joo, toi kuulostaa tosi hyvältä. Mutta aina hyvä fiilis, vaikka se on kamalaa biisiä tehdessä. Nyt ihan sairaan hyvä kertsi. Sitten yhtäkkiä onkin silleen, että mitäs mä teen niin kuin jotenkin tämän vaan britkeksi ja teen tästä vielä paremman kertsi. Se on niin ihan hullu idea, silleen sairaan hyvä joku juttu. Mutta. So, what do you think these chords are saying emotionally to you? What is it, what's the feeling? I'm anger? Or leaving something. What? Leaving something behind. You're gonna start over? You're gonna be you now? Sitten vaan, miltä tää kuulostaa ja niinku hirveesti fiilisteltiin sitä niinku tuntitaukoa siinä se pyöri luupin se biisi. Oikeastaan päädyttiin aika rajuunkin tekstiin, mikä oli oikeastaan hirveän traaginen tarina. Ja tää oli tosi niinku puhutteleva oikeastaan. Me puhuttiin siitä varmaan 2 tuntia, että miten voi olla jotain niin sairasta. Ja
mä en toisaalta hirveästi halua sitä alleviivata, kun se on jotenkin niin hirveetä. Eikä haluaisi mässäillä sillä aiheella, mutta siitä oli niin kuin hyvä ammentaa. Sai paljon syvyyttä siihen tekstiin. Periaatteessa tuon lauluhan voisi käsittää ihan puhtaana rakkauslauluna. Mä tultiin Berliinistä kirjoitussession jälkeen ja istuttiin lentokoneessa matkalla Suomeen ja me oltiin, että nyt meidän pitää keksiä se meidän tämän levyn niin kuin teema. Mä en tiedä, meitä molempia vähän pelotti siellä lennolla. Se oli tosi töyssyinen niin kuin se lento. Sitten oltiin vähän silleen hiljaa. Sitten yhtäkkiä mulla oli vaan, että nyt mä niin kuin keksin sen. Mä rupesin nauraa. Mä sanoin, että jätkä tulee dikkaa tästä ihan sairaan paljon niin kuin tästä ideasta. Ja sitten mä kerroin sen idean Laurille. Lauri suunnitteli sen. Et se oli niin kuin täydellinen yhteistyö. Se meni himaan niin kuin väsää paperisten. Ja se näyttää just siltä, mitä mä niin kuin ajattelin sen näyttävän. On kysymys tällaisesta mustasta ruususta. Se on viisi sakaraa ja tavallaan se toimii myös eräänlaisena kompassina, jossa tämä viides sakara osoittaa kohti tuntematonta. Joka on ehkä se, mihin tässä ollaan menossa aina, kun pistetään uusi levy pihalle ja muutenkin elämässä. Se olikin yllättävän vaikeaa sitten loppupeleissä niin kuin saada se konkreettisesti valmistettua. Me yritettiin monia eri aineita. Me koettiin lasista, muovista, savesta, kivestä ja lopulta päädyttiin metalliin. Ja se on oikeastaan kiva, kun se on suht painava ja se on semmoinen niin kuin konkreettisen tuntuinen myös, kun se on tehty metallista. The real set. Wow. This is where the money goes. All right. Tässä tää mun yksiö. Futuristinen yksiö. Vähän vielä kesken. Muistaakseni 5.30 soi puhelin herätyskello ja sit lähdettiin suoraan kuvauspaikalle ja seuraavaan aamuun 5 asti kesti mulla kuvaukset. Eli oli aika raskas päivä, mutta niinhän ne onnesti onkin noissa videoshooteissa. No, mulla oli vähän haastavampaa tällä kertaa videoshootissa, kun mä jouduin vähän näyttelemään siinä ja halusinkin näytellä. Se toi hyvää lisää siihen juoneen ja sen sijaan, että siinä olisi ollut joku näyttelijä, niin oli kiva kokeilla sitä itse. Ja playing the girlfriend, the evil one. why evil? I want to steal the, what do you call it? This the crystal, pretend that I love him, seduce him. Ehkä se tulee suht luonnostaan, kun kuitenkin siinä on se oma biisi kyseessä ja vähän niin kuin lavallakin, niin ei sitä yhtään silleen ihmettele, että mihin olen joutunut, vaan se tulee itsestään siellä. Niin, siinä oli myös semmoinen sensuelli kohtaus siinä kyseessä videossa, missä pääsi vähän läpimään sitä akkaa siihen. Mutta se oli oikeastaan aika jännää, kun siinä 30 ihmistä katsoo kameraa toisella puolella tai yrittää siinä fiilistellä uskottavasti. Toka viikon kuva 4.30 aamuyöllä. Mua kuvattiin semmoista lasia vasten. Tää SWAT-team painaa mut sitä lasia vasten ja kuinka yllättäen lasi hajosikin päälleni ja kuin veitsen lailla terävät lasinkappaleet iskivät minua kuin 1000 salamaa. Ja onneksi ei mennyt kaalavaltimot. Lähti aika kova shokki päälle siitä, vaikka ei sattunutkaan mitään, mutta kuin pieniä pintanaarmuja, mutta siinä olisi vaan ollut kaikki valtimot ja arat paikat siinä
hollilla, niin onneksi ei sattunut mitään. Siinä meni kyllä varmaan puoli tuntia toipuessa siitä, niin kuin, ennen kuin sydämen lyönnit taas tasaantui. Desmond on erittäin työnarkomaani, tai siis vähän samalla tavalla kuin minäkin, että sit jos tehdään jotain, niin sitten niinku tehdään ja tehdään. Siis se on tosi fiilistyyppi, että se ei ole tosiaankaan semmoinen, niinku, että tosta saa paljon rahaa, tosta saa paljon rahaa, vaan se on enemmän semmoinen niinku, siis kunnon taiteilija. Mä niinku tykkään siitä, että se tekee jonkun biisin, niin sitten sillä on aina niinku joku hirveä tarina sen takana. Siinä oli myös jotain niinku eurooppalaista, niinku sillä sukujuuria taitaa ollakin täällä päin. Ehkä helposti lähestyttävämpi ihminen kuin mä oletin, että hän olisi. Olisi nastaa, että päästäisiin Amerikkaan esimerkiksi kiertää enemmän. Olisi kiva mennä sinne vähän turneelle, lämpää vaikka jotain isompaa artistia ja saada vähän jalansijaa jenkkeihin. Se on tehnyt pitkään musiikkia ja menestynyt paljon. Ja se myös joskus näkyy sitten, että kun vaikka meet kehumaan sitä, että tuo oli tosi hieno juttu, minkä teit, niin sen sijaan, että sanois, että nöyristi kiitos, niin sanoi, että yes, I know, I've done this before, Lauri. Tosi herkkä ihminen ja tosi taiteellinen. Monesti paljon taiteellisempi kuin minä. Kun ei tiennyt, minkälaista ihmistä odottaa niiden biisien takaa. Bon Jovin, joku Living on a Prayer tai You Give Love a Bad Name, jotka on kuitenkin soinut mun mankassa joskus 80-luvun lopulla, niin että minkälainen ihminen niin kuin kirjoittaa ja tuottaa tällaisia biisejä. Jotenkin odotinkin vähän erityyppistä, riehakkaampaa persoonaa. Of course there are many differences between America and Europe. But America is a child of European culture. Much more similarities than there are differences, really. I think we need to start thinking about our, you know, the ways that we connect more than the ways that we disconnect.